I'm telling you, fam. Mun sitten Virvotaan jätkä on vuosi sitten. Täällä on ihan vittuna flyys. Virvotaan ja paska. Gang shit. Aa, Virpo! Älä puhu niin, me ei tuntu leikki! Virvon varvon freshiks keisiks moraa sulle bagi mulle! Bitches! No niin vitu juntti, anna vaikka toi chaini tosta kallalta! Saisit sä tän snappi? Wee wee wee! Bitches!